Okei, eli me ollaan spawnattu nyt tämmöiselle autiolle saarelle. Ja meidän olisi tarkoitus selviytyä täällä. Ja me ei saada lähteä tätä saarelta pois. Ei saada rakentaa reittiä pois, eikä saada lähteä uimaan. Mutta maan alle saadaan kaivautua. Mutta maan pinnalle pitää tulla takaisin samaa reittiä. Että varmasti palataan tähän saarelle, eikä nousta mistään muualta pinnalle. Että tämä ei olisi liian helppoa. Meidän pitäisi saada koottua täys rauta-armori, eli kypärä, paita, housut ja kengät. Ja kokeillaan, että kumpi saisi nopeammin tehtyä sen rauta-armorin. Mä voin vaikka ottaa aikaa, niin sano, kun oot valmis. Mä oon valmis. Okei, lähtee. N, Y, T, nyt. Oo, mä olin myös hakea sitä zombin lihaa, mikä tänne jäi, mutta... Joo, hävinnyt. Miksi tuota tekstityksessä näkyy, että kuuluu uimista? En tiedä. Very nice. Very nice! Nyt. No niin, tää alkoi hyvin, kun... Joo. Pelkään ukkosta, eikä se kyllä tässä pelissäkään kovin kivalta kuulosta. Ukkonen on hauskaa, kunhan ei tuu creeperiin, johon se iskee. Mitäs tässä nyt ensin teki sinne? Sehän tässä nyt on vaikea, että täällä on rajattu määrä tätä puuta. Jotkut työkalut pitäisi saada tehtyä. Niin. Siksi on ehkä ihan hyvä laittaa noita taimia kasvamaan. Yhteisen hyvän vuoksi. Niin, tai sitten mun istuttamat on vaan mun puita ja sun istuttamat sun puita. Jaa. Selvä. Että semmoista peliä sitten. Oi, tää on sitten mun omen. Ja hiekan kohdalta ei pitää ehkä kannattaa aivan läpi huonosti. Hoo, mitä, joko sä läit maan alle? No, en kerro. Eikä, täällä on vettä ihan hirveästi. Tästä tulee yhtään mitään. Ja varmaan pimeitäkin. Voi ei, mä en näe, että ihan täällä nyt on joku pudotus. Ei. Ei kuulosta hyvältä. Elämänkevät. Tuo ei kyllä tuohon ukkona helpota asiaa. Sitten kuulin hämääkin, zombin, lepakon, taas zombin. Itse, mistään sä lähit maan alle, että mä nyt en ihan tulisi samasta paikasta? No mun puun luota. Ei oo totta, nyt mä kuulen Endermanin. Kuulisin varmaan creeperinkin, jos niitä voisi kuulla. Mitään en näe. Joo, täällä on koko lauma vastassa. Hei, ja mä menen. Ai niin, onkohan täällä ylhäällä? Oi vitsi, miten siisti. Mä en tajunnutkaan, miten jännää tää on, kun ei täällä näe mitään ihan oikeesti. Musta olisi kivempi, kun vois vähän selittää, mitä tekee, mutta sit mä en halua, että sä saat ideoita minulta. Niin, nyt alkaa lyyti kirjoittaa. Jumitan tällä kuopassa, kun en osaa edetä. Voi ei, mä en halua mennä yksin. Olisi pitänyt sittenkin mennä yhdessä. Tämä on yhteistyöpeli. Niin, teks voitais vaan pelata kimpassa? Hetkinen, nyt alkaa kuulua... Mä oon ihan jumissa nyt. Monsterit äänet alkaa kuulua mun yläpuolelta vissiin.
Pakko kysyä, miten niin sä syvä. Etenet siellä maalla, kun enää mitään? En mä kerro. Aivan sokkona. Saat katsoa tallenteesta sitten, että miten tämä oikein puuhastelen. Sohdut olisi ihan kiva asia. Niin. Vaan tästä ideasta mitään iloa. Ahaa. Tuhlaa täällä kyllä puuta aivan suruutta nyt ihan niin. Huonoa juttua, mutta Joo, no, itse asiassa enpä sen nappaa enää. Ei, täällä kuuluu laava ääntä, enhän mä uskalla mennä. Minä kuulen, että laaman ääntä. Hyy, laama. Zombiääntikin kuuluu. Jossakin on Endermani. Jossain on siis tilaa, mihin mahtuu spavnaamaan hirviöitä. Eli nyt mä rupean pelottaa, että ne tulee mun perästä. Oi, oi, sinne meni hakku. Kiire. Ja melkein haluaisin löytää noi monsterit, mutta sitten en toisaalta haluaisi. Siellä on tilaa ja siellä voi olla jotain muutakin. Huo! Se oli soraa. En säikähtänyt soraa. No, äänet voimistuu. Ei. Kuule hämähäkkejä, mennään yhtään mitään. Jotenkin kuvittelin, että tämä on helpompaa, mutta unohdin tämä, että eihän täällä näe mitään. Niin, ei ennen kuin saa jostain hiiltä. Täällä on hirveästi soraa. Missä ne kaikki on? Where are you? Edelleenkään en toisaalta haluaisi törmätä kehenkään enkä mihinkään. Elämä hymyilee. Mitä sä siellä sitten teet, jos et näe mitään? Jaa. Sitä mitä pystyt. Istut paikalla ja itket. On kyllä innoittava toi ääni, mikä kuuluu, kun hämähäkit tuolla möngertää. Niin. Onko se semmoinen litisevä ääni? On. Kuulen myös lepakon äänen. Oh. Ja nyt mä kuulin myös, kun se osui laava. Oh. Ja kuoli. Oh. Oi ei. Ympäriltä kuuluu vaan kauhean meteli, mutta nyt mä en kyllä. Ne on jossain. Mä onnistuin kaivaa kaikkien ympäri. Vaikka yritin tahallani. Tuo oli ehkä maan pinnalla tuo. Unohtatko sulla nyt se tehtävä? Mikä tässä piti tehdä? Ei, suinkaan. Sä haluat mennä haastamaan Riitaa sen. No, mutta kun siellä on luultavasti jotain jännää. Tässä mä nyt olin tekemässä. Tadaa. Mitä siellä lukee? Mistä ton saa? Siitä, että saa ensimmäisen rautaharkon. No just. Vai kuka se on täällä unohtanut, mitä pitää tehdä? No, mulla on ollut tiettyjä hidasteita tässä, mutta... Jaa. Kiljumista ei ole vielä kuulunut, eli ei liian pahoja hidasteita ollut. Oho, mitäs mä nyt... No nyt on enemmän kuin tarpeeksi tätä. Tuokin vielä. Oho, mä kyllä näen sun nimeä, että mä oon kaivautumassa. Oho! Näin mäkin sinut, mutta en mä... Ei, mä menin...
oman reitin ympäri. Eikä. Joten missä te monsterit olette, kun minä kuulen teidät? Ei tuon soraa. No ihan sama, ehkä mä en sitten eti hirviöitä. Moi, mikä tuo? No tuo oli laama. Nyt mä kuulin laaman. Ei ole mahdollista. Joo, se näkyy tekstityksessä, että laama. Okei, okay, no sä oot sitten jostain olla? Varmaan jossain lähellä maapintaa, voitko olla no. Jossain, mistä se on sen päällä. Niin, mutta eihän se nyt saarella. No, se on meidän saarellakin. Niin, no en mä tiedä, sä oot voinut mennä veden alin jonnekin toisen niin. Aika alle. No en mä nyt niin kauas ole, kun mä tosiaan menin ympyrää äsken, siis just sanoin, että törmäsin silleen, että oi, tuolla on valoa. Niin, oma soitu. Tai siis... Ja tässä on jäätikköä mun mielestä ympärillä. Tosin, niin. No joo, mä en tiedä, missä kaikkialla ne on. Ne laamat. Niin. Ja sitten eikö se kauppias palvona niiden laamojen kanssa, että jos se on tullut meidän saarelle? Jaa, mä luulin, että se voi tulla vaan kyliin. En mä kyllä... ei, jaa, en tiedä. Ja se ei ole mitään oikeaa tietoa, vaan luulin. Niin, kun mä menisin sanoa, että olen sen muuallakin nähnyt, mutta yleensä on kyllä kylän lähellä ollut, kun sen on nähnyt. En näe varmasti nyt sen. Voi kun olisi ollut tavoitteena kerätä hiiltä. Ei siitäkään haittaa tässä nyt on. Ei niin. Mutta kun mulla menee kaikki hakut siihen. Mä löysin jotain, mitä mä en ole ennen edes löytänyt, kun en ole nyt pelaan. Kupari vai? Mä voisin veikata. Tässä on semmoista oranssin. No niin, olikin. Jännä, kun se oli tämmöistä kaksi väriä. Oh my god! No niin, löytyhän ne kaikki on siellä. Koko jengi. Well, hello. Etkä räjää siihen. Et tule sieltä. Tänne kuuluu luolaan. Au. Ai niin, ei mulla ole armoria vielä. Ei passo nyt ihan... Miten sattuu? No, ai. Mäkin unohdin nyt sen, mitä tässä piti tehdä, koska mä aloin kerätä tuota kuparia innossani. Mm-hmm. Hehe. Aha. Jee, yksi pois pelistä. Aika monta jäljellä. Jos saat tapettu zombeja, niin saisi edes... Ai, zombin lihaa, ei! Voinko syödä puuta? Antakaa mun syödä edes puuta. Ui. Mä oon keskittymisvaikeus. Mä koko ajan unohan, mitä mä oon tekemässä. Tom, mä kuulin. Jotain räjähti. Ai. Oh no. Ei, nyt ne pääsee kaikki tänne. Tämä on kivaa. Hyvä, kuka keksi tämän pelin? Miksi Enderman otti osumaa? En halua mennä tonne, kun siinä on tommonen öhkyhönkiäinen. Näen mä sun nimen. Mä en tuu tähän suuntaan. Endermanikin on jossain. Mutta niin, mä oon pyörinyt niin paljon näitten lähellä, niin näitä on kerennyt syntyä tänne. Hui! Ei, nyt sieltä tulee niitä luurankoja. Ja niitä mulla ei ole varaa kohdata. Aha, nyt tarpeeksi tappele keskenään. Se on ihan hyvä. Kiva, kun levelit ei auta tässä hammassa mitään. Jatko näin? Oi, mulla oli jäänyt. Huomaamatta toi. Ei! Voi ei! Hei, mutta täällä on kauppias. Hävisit peliin. Näin. Hetkinen, Nyt mun kaikki kaamat jää sinne. Sitä kai lasketa, jos... Sä hukkaat kaikki ne rautakamansa. Sä oot saanut tehtyä, niin. Mutta sit sulle ei todista, että sulla on... Niin. on S-housuja jalassa. Niin kai nyt pitää päällä olla ne vaatteet. Niin.
No niin, tavarat, mama tulee. Missähän me oltiin? Voi, ei ole totta. Voi ei. Minut on saarrettu ja... ne löysivät minut. Ei. Pitäisiköhän munkin pelata vähän, jännemmin. Joo, voit tulla tänne ja sanoa pelata jännemmin, koska... Ei vaan, nyt kun muistaisin, mä jossain näin vilauksen luolan suuaukosta, mutta tuota... Oliko se täällä? Oli, no niin. Mä en nyt tiedä oikein mitä mä... Ei mun alta kun yrittää, mä tuon tien, miten se tulee käymään. Joo. Joo, just joo. No niin. No niin. Op. No niin, sehän oli suoraan sitten. Ai. Siellä on, hän on siellä näin. Räjähdä nyt. Ole kiltti, ei siinä, ei niin lähellä. Räjähdä, mutta ei siinä. Siinä voit räjähtää. No voitko nyt? Voitaisko sopia, että räjähdä? Voi kamala, se oli vaan tuo voilepakko pieni. Ai. Kuinka olen vielä elossa, en edes voi ymmärtää. Tämä ei nyt oikein... Hui! Teille mihinkään. Se tuut kohta seinästä läpi, mä kuulen niin läheltä nuo räjähyks. No. Oh, tää on ihan kamalaa. Ai niin! Mullahan ei ole ruokaa, vaan... No. Voi ei, mä en edes tiedä, mihin mä kaivauduin silloin ja missä mun kamaat on ja mitä ihmettä. Kuka on tehnyt tämmösen sokkelon, että pelottaa mennä tänne? Voi ei, meillä on nyt vähän liiankin lähekkäin. Miten sä oot siellä? Miten mä oon täällä? Kuka mä olen ja missä? Mistä en tiedä. Ei, mä nyt en... Nyt on liikaa actionia, kohta kuolen minäkin tähän. Mä menetin kaikki lomaatit varmaan, kun ne on jo kadonnut jonnekin. Onko nämä minun tekemät kortaa, kun täällä liikkuu? Mä taidan nyt vähän nössöillä. Oi! Semmonen nössöily sitten. No, näytäpäs nyt se naamasi. On ihan hyvä, että minä löysin minun tavarat. Ai että voi olla iloinen pieni ihmislapsi. Nyt mä kostan. Ei, se luuranko piti siitä. Elä, apua. Voi ei, niin en pääse tosta, jos mä nyt en. Onks mä tyylisä, jos mä nyt estän kuoleman? Hoppa. Auts. Ei tässä ideana kuolla ollut, mutta... Eli ne on vaan väistämätön paha. Jee. Hahaa, jes. No niin, muriskaa siellä nyt sitten. Nyt mä sori vaan käyn maan pinnalla kyllä. Mun tuurilla siellä yö tietysti. Hui! Oho, kriittereitä. Pitäisikö mun johdattaa ne mun portaisiin vai nimenomaan ei tänne? Se ei ehkä ole hyvä idea. Ei siinä. Niin, totta kai siellä on yö. No niin, mitäs tässä nyt lukisi? No, tule sieltä sitten. Tule. Niin, tule. Just niin. Harmittaako? Kiukuttaako? Ai, että suututtaa. En yllä. Lähemmäs. Mihin se kaveri meni? Ei tuo kaveri. Ei, miten tehokasta. Koko zombilaama meni. Ei, kerran. Nyt luurako tappaa ne. Kunhan ei minua. No niitä oli ihan suuri virhe. Mä en tiedä, mistä mä tulin tänne. Missä se mun luola on? Au. Taas mä nössöin. Hehe. Tuota. Tää onkin nyt mielenkiintoista. Taas mä rupeen. Vittu niin syöminen olisi tullut alhaalla, kun pitäisi vaan uskaltaa mennä. Elää, ei! No niin, minä taas tiedän, että se tulee käymään. Eihän mä pakko periaatteessa.
tässä. Ai niin, äläpäs ajattele ääni. Päästään sillä tavalla, että eläin, ota sitä. Siis se on sellainen. Ah, no niin. Ops, ei tänne. Oh no. Täällä oli tervetuloa komitea odottamassa. Aha, joo. Kiitti vaan tästäkin. Mitä mä tällä teen? No niin, elää ammu sitä. Oh no, nyt kyllä laamoida käy huonosti. Olisiko voitu kilpailla sitä, että kummalla on ensimmäisenä lieka? Siis se, millä sidotaan hevoset. Sä ilmeisesti voitit jo sen pelin. Vai? En. No, ehkä. Mutta sehän se on ollut aika hienoa. Aika harvinainen. Uppistaralla ei tarvitse suuttua sen, että ei taas sinä. Ja tosiaan sanomatta, että meillä on vaikeusasteena normal ihan vaan. Mutta se varmaan kävi tässä jo ilmi. Niin muuten no. Tässä olisi jo kuoltu vähän usein. Niin, mä ajattelin, että jos vaikeustaso on joku helppo, niin no sekin on kyllä varmaan käynyt ilmi. Että on, ei ole ihan helpoimmasta päästä tämä homma. Mistä minä oikein tulin? Ai niin, sinäkin olet saanut jo kypärän tai kengät tehty. Hei, kauppias on ainakin elossa vielä. Onpa kiva. Se on aina ilahduttava. Voi ei. Okei. Okay. En mene tuonne sitten. Mun olisi pitänyt malttaa odottaa, kun tuossa söin. Vähän pidempään ehkä. Voisi olla vähän enemmän sydämiä. Come on, olisiko edes yksi rautablokki. Mä niin tiedän, mut yllätetään kohta, kun sieltä, missä ne kaikki monsterit on, sieltä pääsee aika helposti kiipeämään tänne. Aivan sama. Mä olen valmis. Siis valmis hirviöihin en tässä haasteessa. Kolisee. Kenen vanhat luut täällä kolisevat? Kukas täällä on räjähtänyt? Oh, no niin. Ai, sain nuolen takamukseen. No, tule nyt niitä pellaa. No. Siellä olet. No, ei. Tämä on kyllä huono tuuri. Pitäisikö mun vaan käydä kuolemassa? Ai. Poppa, kuka antoi? Pitää käydä kuolemassa. Ai niin. Minä että tahallas vaan niinku, ettei muuta tekemistä keksin. Niin lähinnä sen takia, kun tuo tommonen päämäärätön kaivaminen ei tuota tulosta, niin olisi helpompi mennä tuolla luolassa. Mutta luolassa on muitakin kuin minä. Niin näkyy oleva. Maan pinnallakin on näköjään vaikka. Oh no, kulkukauppias mumisee. Ja ottaa kyniin, tai sit se tappelee. No niin, heti. Hän sanoi, tänne kannatti tulla. Ihan turhaan nössöilin tuon. Hetkonen, monta sitä sitten jo tulee.
Miksi? Miksi pitää olla aina grillippereitä? No niin, kiva. Oispa nyt. Minä olen jumissa. Au. Au. No kato grillipperi sun jäljiltä, laitetaan tästä. Reitti umpeen, kun se tulee. Voi ei. Älä huomaa mua. Mä käyn kohta ne laamat uitomassa ja saan sieltä ruokaa, jos ei muuten muuta syötävää saa. Ei kun hetkinen, ei niistä tajakkeessa saa mitään. Ups! Ai, miten ne aina voi ampua? Tämä nyt on reilua. No niin, ne roimat voi tosta päätellä, monta rautaharkkoa mä tarviin vielä. Tää yrittää esittää numeroa. Että mä luova. Niin, ja siis nämä nyt laskin mukaan tuohon. Ani, ja missä se on se? Ne on tuolla. Joo, hetkonen. Ei. Nyt oli huono tämä. Ei, kun nyt mä tarviin enää ton verran. Kuuleks mä, kun sä kaivat? Mä kuulen, kun sä kaivat. Ei, sä tuut kohta mun... Tää on mun reviiri, älä tuu tänne. Olisiko nyt tehdä vielä sille, että mietän... Tänkin pois. Miks mä haluan sitä, kun mä en halua sitä? Minä... Ei näin. Mä voin. Vaikka tohon. Minä on sit tallessa. Koskee huomioon. Mitäs tässä sitten pitää tehdä, kun jos on saanut harriskan valmiiksi? Pitääks mennä vielä maan pinnalle tai jotain, vai onko se vaan siinä sitten? Sitten täytyy mennä testaamaan sitä harniskaa taistelussa. Pitäisikö se tulla näyttää toiselle, että on varmasti tehty? Mm. Niin, katsotaan tietysti. Sitten, että mitä. Joko sä oot valmis vai? En. Come on. Tavallaan vähän tuuristakin kiinni ja nyt ei ole kauhean hyvää tuuri ollut. Niin. Ja myös siitä, että montako kertaa saa köniin monstereilta. Missä mä näin täällä? Ei. Yes. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Ja sain mennä zombilihankin. Puriskaa ihan vapaasti. Se on valmis. Mullakin. Olisiko mun tullut sanoa aikaisemmin? Ai, että sulla on harniska valmis. No siis just sain samalla hetkellä valmiiksi, mutta ei ole kaikki päällä vielä. Ai, no mulla ne on päälläkin jo. Ei, lasketaanko? No niin. No tietenkin, nehän piti olla päällä. Ja mä oon täällä maanpinnallakin. Hetkonen, missä ne nyt on? Täällä on kaksi kauppiasta, no johan nyt sentään. Moi, mutta toisella ei ole enää laamoja. Etpä sä käynyt mun tunnelissa? En oo käynyt, ihan oikeesti en. Mut siis sä oot toista jo voittanut, niin mähän voin kertoa, mitä tässä nyt on tapahtunut. Siis mähän jätin ne tonne ylös, ihan varmasti jätin sinne mun tunnelin alkuun. Siis mä heitin kypärä ja kengät yhdessä vaiheessa niin. Tänne rappusiin. Niin. Koska mä olin lähellä kuolemaa ja mä ajattelin, että ne on sitten tuolla maanpinnalla, tai siis lähellä maanpintaa oottamassa. Jos mä kuolen, niin. Mä tarvitsen käydä tästä kuolinpaikasta, että mä säästän ne haavat, tai ne niinku. Niin. Mutta ne on hävinnyt. Kai sä muistit käydä ne poimimassa, kun nämä häviää sieltä ajan kanssa. Häviääkö, vaikka siis ei ole kuoleman jälkeinen tilanne? No, kyllä niin, mä olettaisin. En oo tiennyt, ne katoaa, jos sä heität maahan jotakin. No, mä nyt tässä surullisen näköisenä ilman kypärää ja kenkiä. Niin. Pystyykö yhdestä nahasta tekemään mitään, että sä oot edes nahkavaatteita?
Ei. Mulla olisi ollut tässä nahka. Mä tapaan sen. Et syö hitaat. Oi! Se voi tehdä näinkin. Ähä. Onneksi tajuttiin vasta nyt, koska ei tullut säännössä määrätty, että saa hyökätä toisen kimppuun vai ei. Niin. Okei. Okay. I'm king of the world! Aika yksinäinen. Oliko se siinä? No joo, eiköhän se ollut siinä.